Tervetuloa uudelleen mun videon pariin. Tänään, kuten huomaatte, tänään tuli uusi Thanos-modi. Kyllä vaan kauan odotettu, kaukaan spekuloitu, kauan kaikkea. Tänään pelataan katsojien kanssa Thanos-modia. Mitä äijät? What's poppin, baby? Aika hyvä. Onks säkin hyvin? Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Milloin katsottavaa tätä videoa? Huomea tää tulee online, huomea. Ootteks tota pelannut ikinä aikaisemmin tätä modia? Mä itse tätä streamissä kokeilin ekan kerran, mut se ei oikein näyttänyt hyvää. Pari kertaa olette pelannut hyvää. Nyt mulla on ainakin se Thanosin tiimillä, sen mä tiedän. Okei. Thanosin tiimillä sitten oikein saa niinku automaattisesti matskuu. Me turhaan lännetään. Ai niin, Thanoksen muuten saa se, joka lännää sen gemin päälle saman tien. Ja jos se kuolee, niin sitten seuraava aika löytää uuden gemin. Oikeesti? Juu. Mut Thanoksella on jotain tosi paljon HP:tä, että... Paljon sillä on HP:tä? 800 oli silloin ekassa modissa, mutta... Ja heroilla on ehkä 400. 400, joo. Meillä on nyt 300. 200. Niin heroilla vähän enemmän. Mutta jos tuu tänne päin, tilaa mun kanava, please, koska sit kun meillä on 20 000 tilaa ja täynnä... Koska silloin meillä tulee Suomi-tuben ison giveaway. Niinku, luvassa on niinku... Mitäs muuta? Mitäs täällä luvassa? Luvassa on mikrofoni. Stream-mikrofoni. Okei, mihin tuo ländää? Ai vitsi, se menee tänne. Eikö mitä? Niin se tulee. Ai jumppa, niinpä meni suoraan jonkun eteen. On luvassa mikrofonia, pleikkariohjaimia, kaikkee. Joten tilaa mun kanava ja käytä itemshopissa koodi Dokke taas. Mikä koodi teillä on käytössä, äijät? Dokke taas tietysti. Kertaa. Se on se ainoa oikea koodi. Oikea koodi, okei. Laita alas kommenttiin, ootko ikinä pelon tätä pelimoodia, mitä mieltä sä oot tästä pelimoodista? Mä pelasin tän... Pelasin tän kerran, niin mä olin silloin hero-moodi. Mä sain Thorin hammerin ton Vasaran. Vitsi, se oli OP. Se oli oikeesti OP. Mikä tää se on? Tätä te lataa varmaan vähän. Just Iron Man tai se... Kapteeni Amerikka on paras. Ai on. Mulle sanottiin, että se Thor on kyllä paras. Kyllä sekin on tosi. Sit pystyy heittää nyt miekkoja tälleen. Okei, mistä on niinku jengi? Where's the people? Toisella puolella täällä. Mennään nyt toisella puolella. Joo, mennään Dusty. Let's go Dusty Brody. Itse asiassa 100 000 likeä, niin mä teen uuden Thanos videon. Tää Thanos modi videon. Mä en tiedä, onko tää modi kuinka kauan voimassa tai mitään. Saa nähdä. Tää on 11 päivää. 11 päivää, okei. Monta videoa. Ehti kuulta monta videoa, josta haluatte. Jos haluatte uuden Thanos videon, niin laita kommenttia ja tykkää tästä videosta. Yes sir, mulla kartaa. Where them people at? Oho, joku lentää. Mikä toi on? Ai vittu. Kaikilla on jetpackit. Onks toi Thanos meidän puolella? On, se on meidän majesteetti. Meidän pitää palvella sitä. Joo, toi kaikki game... pistää sitä likeä. Aha. Toi game on tossa. Sinne saattaa mennä vähän vastusta. Ei kartoa, onko Dustys kettä, jos on, niin mennään antaa pari headshot niille. Pari headshot siellä sun täältä. Okei, meitä on 18 vastaan 18. Ja sen mä huomasin myös striimipelissä, silloin kun mä pelasin. Aha, se on näin, jää. Moro, se antaa mulle broidi! Mennään tappaa se. Kerro antaa sille pari headshot. Bro, noi Iron Manilla on kuulemma aim-assisti päällä. Kela, jos sä pelaat Iron Manille. Joo, niinku aimbot. Vähän aimbotti, bro. Mikä tää keissi on? Mä sain sen. Grenade launcher. Mä sain sen chillisti. Mä oon tänne grenade launcher. Chillisti, mä annan Iron Manille pari edu. Tänä itseasiassa tän... Tän videon jälkeen, kun mä ollaan kuulostaa tää video, me menen kattoo friendien kaa uutta Avengersia. Mäki. Jättipopparit heti messiin. Jättipopparit, bro. Mulla ei oo rahaa sellaseen. Tiettekö mikä on lifehack? Se, että te laitatte mikros kotona popparit valmiiksi, menette leffaan. Se ei oo kielletty. Tiet sä, otat maustepussin, laitat sen popparin sekaan ja sä saat sen ilmaiseksi. Ei men, broda. Ei men. Aha, tossa mennään äijä. 18. Siis onks tää respa koko peli aina? Bro, sillä on annettu paljon heru. Mä astun sen heru. Tuu tänne, bro. Nyt niitä heduja lähtee. Puskupäivä. Oo, heduja vaan lähtee. Grenade launcheri. Kyllä jos mä oon osunut tolle. Bro, mä en antaa pari headshot jengille. Kauan tällainen modi niinku kestää yleensä, onko se mitään tietoa? En oo varma, mutta pitää niinku... mä sain yhden. Miten... En saanutkaan. Sieltä tuli chillisti.
olla pari. Sain yhden. Tääkin on ne launcherit. Joo, toinen. Verilo, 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 verilo. Noni. Mitä äijä nyt, kun on Thanos voittaa, musta tuntuu, meillä on Thanos. Tää on kivi, meidän pitäis voittaa kivi. Mikä? Miten mä kuolin? Okei, tuo Thor on tosi OP, se pystyy tehtää sen. Joo, toi. Sen, toi on tosi kova, toi on tosi kova. Ei, mä kuolen. Ei mitään, mä tumputan. Ai vitsi, mä lännän sen ihan päin, meillä on Thanos tää. Thanos, auta meitä puroa, sä oot meidän boss tälleen, tuu auttaa meitä puroa, miksi sä annat meidän kuolla koko ajan, teeks? Niin, jossain vaiheessa respawnin aika lähtee, sen takia sä kuolla, niin oho. Mistä on niinku äijä, mistä on people? Where's the people, bro? Pasit tätä aiemmin, sit Thanos vaan tanssi. Thanos vaan tanssi, niin kelaa. Onks se, tää on jo, kato, ne suojaa gemiä siellä, jos Thanos saa ton gemiä, niin sit on GG noille. Kun engi antaa meille, onks Thanos? Minä kolme. Vittu täällä toki tosi. Aha, mulle annetaan, vallis mulle annetaan, bro. Johke, mä autan sua. Bro, mä kuolin, mulle Iron Man antoi mulle pari headshot aimbotilla, bro. Mitä mä voin tehdä tässä vaiheessa? Mä annan sille muutama headshot. Mä annan. Jotenkin se on parempi, jos syntyy tähän maailmaan silleen, tähän modiin, että on joku supersankari. Johke, mä tapoisin, kuka sä tappoo, se ylpeys. Mä oon ylpeys, bro. Chitora, tero, lasse, flaffu. GG's in the chat, baby, GG's in the chat. Mennä kattoo mikä muu tää, siis Fortnite on oikeesti yksi parhaimmista Battle Royale peleistä tän takia, koska se tekee just tällaisia modeja, mitä muut ei tee. Hei. Uff, yhdellä annettiin. Ah, toi kiinni. Meillä on pakko puskea toi meistä. Sieltä. Ylhäällä, ylhäällä, ylhäällä. Au, au. Ai vitti, siellä on joku Bobby siellä, bro. How kiss bow? Ei se mitään, monta potella, mulla on kaksi. Tässä on varmaan tärkein se, että kukaan tuolla. Me ei mitään hakee gamea, me ei mitään hakee Thanoksille gamea, bro. Me ei mitään hakee, haa tää. Mulla on 5 tappoa. Mulla on 2. Mulla on 5. Nyt aina se respawn tää varmaan lähtee pois silloin, kun Thanos saa kaikki nuo gameit. Mut noi suojelee kun, hyvin. Juu, niillä on kyllä aika monen puolustus. Niillä on hyvä puolustus. Ja sit kun joo, niillä on kaikki. Sit kun noi kaikki 5-9 meidät. Joo, tervetuloa. Tää on vähän niinku Ornin. Thanos, anna niille Thanos, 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 anna niille, bro. Kova. Suojelkaa Thanosta, suojelkaa Thanosta. Mä lennän taas. Moro, tää valtaa tää äijä mulle. Tää äijä heittää sen kilpiä vaan kaikkialla. Miten se heittää? Wow! Vallis mua häiritsee, että mä oon Thanoksen puolella täällä. Thanos vaan pelelee täällä päin, bro. Älä pelele menkää, okei. Thanos, sinun pitää tehdä jotain. Sinun pitää auttaa meitä, you know. Sinä olet meidän bossi, bro. Missä näytät sun bosseus, bro? Aha, täällä on heimosota. Kilpi, sä oot... Kilpi, jengi on vuorel. Hyvä, hyvä, hyvä. Annetaan pari headshot jengille. Täällä on yksi, oi vitsi. Ai, ai. Nyt sattuu, sen takuu. Kilpi lentää sen. Oh, viitolona, tappoi. Ei menkää hakemaan näitä kiviä. Just Iron Man on mun perässä, broiti. Nää pitäis olla nää kivet menemään. Mitä? Verä, voi antaa mulle. Antakaa kiviä. No, Iron Man, mun takana Iron Man. Hakkakaa toi kultainen kivi, me pitää hakea toi kultainen kivi. Oo, oh, äijä saa, chillisti killisti, I see you baby, I see chillisti, you. Chillisti. Meillä on lupia auttaa Thanos tälleen, katsotaan mikä meininki. Mistä täällä on? Tää on ilmastyks. Tää on kyllä. Ei, toi Iron Man. Mä huomasin sen, että jos ampuu, ei kun lentää, niin ei saa meitä niin helposti alas. Joo, mut se Iron Man syy se ihmeen aimbot. Ai, ylhäällä, ylhäällä Iron Man. Hyvä, hyvä, hyvä. Takaa. Kilpi. Hyvä. Uff, me annetaan jengille heru. Nyt mennäkään game. Bro, vallis mä annan jengille hedun. Uff, bro, me tuhotaan noin. Tästä. Kaikki rysää nyt. Oho. Sille ei pitää damage, jos se suojaa itseänsä. Oh, toi on vähän äkkiä. Ai vitsi, bro. Se ei tää kilve, se käy osuu yli kaikki tälleen, sit se on siinä. Gemille nyt, no niin gemille. Kaikki gemille, bro, kaikki gemille. Mikä toi meidän 16? Mikä toi X on tossa niinku tossa oikealla? Mitä se tarkoittaa? Jaa. No meidän elämät. Ja sitten me kuollaan. Että nyt me
Mä saan yhden chillin äijän tässä. Mulla on vallis, mä en tiedä mitä meidän pitäis kattais tehdä tässä. Ei, gemi, gemi. Voi, tuolla on vieläkin armoria, bro. Mikä tää on? Mikä tää on? Timestone, oo, yhden. Allis, täällä tulee yks äijä! Ouuuuh! Näittekö chatti? Vitsi, tää olikin tosi hauska modi. Me saatiin jotain. Mitä? Ouraa ilmeisesti tehtyä. Ah, nyt ei pysty enää respawna, bro. Nyt me ei mitään erätä. Nyt meni sinne respawnit, bro. Olkaa herein. Ei, täällä on mulla... Nonni. Oli 5 helaa. Mulla 10 taas. Bro, vallis, mä menen karkuun täältä, nähdään. Tappakaa kaikki. Tappakaa kaikki. Suojatkaa Thanos. Kipatkaa Thanos, bro. Mitä Thanos tekee meidän puoleen? Thanos, auta meitä, Thanos. Jukki kärrää nyt. Kuolitteeks bro? En mä kärrää mitään bro, katso tätä juttua. Tärkeintä tässä ei oo se, että... Ketä ääni on? Aha! Meillä on vikat tyypit! Okei. Mulla on vikat tyypit bro, mikä tää keissi on bro? 18 äijä vastaa 1, 2. Oho! Mitä? Vallis, tulkaa tänne, bro! Miste oot? Miten tää toimii? En mä osaa tappaa. Vallis, mua annetaan, mulla on 14 HP. Lähe lentoon, bro. Vallis, kaikki spektaa mua tällä hetkellä, mä en tiedä mitään. Joo. Chillis, sä tapat kaikkia, jättä! Miten tää hyppää? Aaaaaa! Ei se hypänny! Aika maanen matse. Kato näitä bro, 18 vasta 1, mitä voin tehdä? Thanos on Bambi, okei? Bambi. Thanos on Bambi. Mut ei, kiitos paljon äidille, että olette mestoilta tänään tälleen. Kiitos mulle, että muistakaa käyttää koodi Dokketas. Yes, muistakaa käyttää koodi Dokketas. Minä ensi videon parissa, kun tulee huomenna. Pistä ilmoitukset päälle, tilaa mun kanava. Se on kaikki hyvin. Oh, see you later, movie flavor, baby. What's up?